jurakausi. Painan pääni rintojesi väliin, pikkusepöläinen huiskaat. Minun on taas hyvä. Tuntuu, kuin tähän voisi rakentaa pesän. 22 vuotta sitten pelkäsin, että elämämme on vain dinosauruksen unta. Aurinko nousee jurakaudella ja kaikki on hetkessä mennyttä. Älä kulta pieni lähde miehesi luo nyt. Älä please riennä lastasi imettämään. Äläkä perkele mene töihin tänään. Tai iso lisko herää.